Oikein hyvää huomenta Puolan Varsovasta. Oltiin tässä tämmöisellä parkkipaikalla Varsovan keskustasta noin 10 kilometriä mettän laidalla. Mä oon ollut täällä ennenkin, te jotka olette seurannut minua jo useamman vuoden, niin olette mun englanninkielisillä vanhoilla videoilla, kun mulla vielä oli hymeri, niin nähneet minut täällä samaisella parkkipaikalla syömässä varsovalaisia makkaroita, tai siis puolalaisia. Sausages are super good. Tää on tällainen heti Varsovan kaupungin niin kuin ulkopuolella oleva tällainen iso metsäalue. Tää on itse asiassa, tästä alkaa luonnonsuojelumetsä. Tää metsä on luonnonsuojelualuetta. Me ollaan just oikeastaan rajalla, että se ollaan virallisesti luonnonsuojelualueen puolella. Se alkaa tosta niin kuin 50 metriä tosta. Mutta mä en ole nyt ihan varma sitten siitä, että saako Puolassa miten niin kuin luonnonsuojelualueella yöpyä autossa. Tuossa on leiriytymiskielto ja sienien keräyskielto, että se kyllä tarkoittaa selkeästi niin kuin metsässä telttailua, eikä näinkään niin kuin asuntoautolla tuohon parkkeeraamista ei ole erikseen kielletty, mutta useinhan se on, että luonnonsuojelualueet on vähän semmosia, että no juttuja, mutta mä nyt en pidä tätä nyt oikeasti mitenkään pahana asiana tässä yöpyä. Meidän oli tarkoitus mennä tuossa noin 300 metrin päässä luonnonsuojelualueen ulkopuolella. Niin siinä on kans semmonen kiva hiekkaparkki, jossa on ollut myös yötä aiemmin. Se on kans metsän siimeksessä siinä, mutta se on niin kuin luonnonsuojelualueen ulkopuolella. Mutta siinä oli eilen, kun illalla tultiin, niin siinä oli älyttömästi jotain kuorma-autoja ja linja-autoja parkissa. Ja tässä oli hirveä trafiikki tässä mettätiellä. Mä en tiedä, oliko niillä jotkut pippalot tuolla, joku tapahtuma siellä tai jotain, mutta siihen ei yksinkertaisesti mahtunut. Siksi me tultiin tähän. Ajateltiin, että ensi oltaisiin sitten siinä. Kohta lähdetään käymään tuonne mettään päin, kun mennään, niin sieltä tulee vieläkin noita kuorma-autoja. Niin me lähdetään kohta tonne edemmäs metsään tietä pitkin. Ihan autolla mennään. Tosta on joku ehkä 1-2 kilometriä. Siellä on muistomerkki, museo, ilmainen sisäänpääsy. Toisessa maailmansodassa nämä saksalaiset henkilöt, en viitsi nimiä mainita YouTubessa, mutta tapoivat täällä täällä on joku joukkomurha tapahtunut täällä, niin sen muistomerkki. Semmonen niinku muistomerkki, siinä on hautausmaa ja tällaista näin. Niin käydään kattoo se on auki ja ilmainen sisäänpääsy tosiaan, niin käydään tsekkaamassa se. Saadaan vähän esimakua siihen, kun mennään Auschwitziin, niin pientä esimakua kato siihen, vähän sellaista niinku fiilistelyä, tiedätkö. Pääsee niinku tunnelmaan, pääsee siihen oikeaan tunnelmaan. Tosiaan tästä lähtee tuolta parkkialueen perältä, tosta lähtee, siinä on tollainen puomi ja siitä lähtee pitkä, siis kilometrien pitkä suora sellainen metsäpolku. Se on jännä, kun se on niinku pitkään suoraan vaan. Siellä näet niinku se metsäpolku, mikä menee vaan ihan suoraan, luotisuoraan. Ne on näitä, täällä on paljon Puolassakin niin näitä niinku venäläistyyppisiä pitkiä suoria. Ja niin kuin, että tiet tehdään suora tie läpi tosta noin vaan. Sehän on se pitkä leveä tie. Ja sitten täällä menee muutakin noita polkuja, lähtee tosta pari eri suuntaa. Ja tuolta, mistä tullaan tähän parkkialueelle tosta tieltä, niin sen ylikin lähtee toinenkin polku. Ja sen mä tiedän, se kiertelee tuolla noin kilometrien pitkä tuolla metikössä, tosi nättiä kangasmetsää. Tää on ihan älyttömän hienoa niin kuin mä tykkään kangasmetsästä, tällaista kangasmaastoa ja mäntymettää ja tällaista näin, niin mä tykkään kyllä tosi paljon tällaisesta maisemasta, metsämaisemasta. Siellä on kivoja polkuja. Sitten tuossa oli joku hirvivaroitus tuossa noin, se ei ole mikään hirvivaara-varoitus, vaan se on joku niinku, että hirvimetsä tai joku niinku sen tyyppinen jutskat siinä oli, että kai se joku hirvivaroituskin ehkä oli. Pitäisi niinku olla tämmöistä elämääkin, metsän elämää täällä.
Mutta joo, me ollaan pari päivää tässä Varsovassa. Ihan sellainen muutama lepopäivä. Pitää asentaa tosiaan noi vesitankin sähköt ja katsoa, jos jonkun lampunkin saisi katsoa. Tarvitsisi aina noita taskulampujen kanssa olla. Se on tosiaan täällä. Kun ajettiin tänne Varsovaan, niin se oli vaan pelkkää ajamista ja sit nukkumista, syömistä ja nukkumista, et ei siinä niinku jaksanut alkaa mitään väsäilee. Nyt tässä on pari lepopäivää, niin katsotaan jos jaksais vähän asennushommiakin tehdä. No, onko toi nyt sitten varoitus vai ei? Mutta joo, mulla on vähän ahdistusfiiliksiä ton Ivecon suhteen. Se ei nimittäin ihan täyttä luottamusta ole herättänyt vieläkään, että ei se ihan kondiksessa ole, että joku siellä värisee vieläkin. Ei pahasti, mutta ei se tossa kaupunkiajossa se ei ole mitenkään niinku tunnu edes, mutta ja kaupunkiajossa tuntuu ihan hyvältä, mutta sitten tuolla isolla tiellä kun vetää, niin 80, niin kyllä siellä niinku vähän värisee paikat, että pientä semmoista värinää. Se ei kyllä tunnu miltään rengasvärinältä varsinaisesti. Ja sitten se, että rupeeks mä nyt ostaa renkaat sitten. Siihenkin menee sitten se 200 €. Ei se siitä korjannut kuitenkaan, sit mä oon vaan 200 € köyhempi. Kyllä se on siellä jossain vaihelaatikon joku, tai en mä tiedä joku, en tiedä. Tuskin siinä Cardanissa nyt enää mitään vikaa on, kun se on Cardani-firmassa korjattu. Suomeen en mene. Jos mä menisin Suomeen nyt, niin Iveco menisi myyntiin. Mä en enää jaksa ton paskan kanssa tapella ja pistää rahaa siihen. Tietäis vaan mikä se vika on. Nyt se on se värinä vähän semmoista, että mä en osaa edes sanoa, mistä se tulee. Tuleeko se renkaista, moottorista, vaihelaatikosta vai perästä? Vai mistä se tulee? Mä en enää, nyt se on semmoinen, että se on niin semmoinen vaimee, mutta se on kuitenkin. Ja mä oon niin vainoharha, että mä kuuntelen noita ääniä ja kaikkea koko aika. Mutta sanotaanko näin, että terve auto ei värise. Ei sieltä sellaista jyrinää kuulu. On vähän kuin katujyrä ajelisi. Sitten taas jos mä jatketaan matkaa, se jää tien päälle. Se jää johkuu tonne tienposkeen. Sitten se hinataan johkuu. En mä sitä rupea enää laittelemaan. Mitäs mä sitten teen sille? Sitten se jää sinne. No, ei sekään ole hyvä. Ei mulla ole enää varaa tot laittaa. Mä oon laittanut sit nyt ihan tarpeeksi. Ja jos ei se ole kuntoon tullut, niin loppuu keinot. Loppuu rahat ja keinot ja motivaatio on loppunut jo pitkän aikaa sitten. Että tässä ei ole mitään hyvää vaihtoehtoa nyt. Ostaa Bulgariasta tontti, ajaa toi auto sinne tontille, pitää sitä mökkinä siinä tontilla. Mihinkään leirintäalueelle mä en mene maksamaan kausipaikkaa Espanjaan tai mihinkään Kreikkaan tai mihinkään. Se on kallista. En maksa. Mieluummin maksan sitten vaikka vuokrakämppää jossain Espanjan aurinkorannikolla tai jossain, en tiedä. Mulla ei niinku on yhtään sellaista nautinnollista tää matkailu nyt, kun tuo auto on tuolla epäluotettavan tuntunen. Koko aika ressaa ihan helvetisti. Helvetillin ressi koko aika. Toi on toinen, nyt edellinen auto hajosi Espanjaan. Tää hajoaa nyt näköjään johkuun mihin hajoaakaan. Se on fakta, että jossain vaiheessa se hajoaa. Se ei tolla värinää, auto ei kestä jatkuvaa värinää niinku tuhansia kilometrejä. Saattaa Kreikkaa varmaan toimia, mutta sitä en sitten tiedä, että mitä niinku tulevaisuus sitten. Ja jos se hajoaa, niin sitten mä otan vaan vitulliset tappiot ja vittu masennukset siihen päälle ja jatkan elämää ilman Ivecoa sitten jossain. Vuokraan kämpän jostain hevon vitusta. Välimeren rannalta kuitenkin jostain etelästä. Muutan sit sinne. Mä luulen vaan näin, että tää on Ivecon viimeinen matka. Ensimmäinen ja viimeinen vitun matka. Kiitos tästä Iveco. Ja jos mitä nyt tahansa käykää, niin kiitos nyt kaikille auttaneille kuitenkin. Aika paljon ihmisistä autellut meikäläistä rakentamisessa kaikessa. Sehän tässä vituttaa kaikista niitä. Minkäs teet? Vittu, jos ei se kestä, niin se ei saatana kestä, vittu, mikä paska. Tässä on nyt sellainen aika, että kaikenlaisia ideoita nyt pakko kuunnella ja katsoa, että hyvähän se olisi, jos Iveco kestää, eihän siinä mitään, sen kun ajelee vaan, mutta sitten kun se hajoaa, niin sittenhän se onkin paska teessä. Tää on nyt vaan siis tämmönen varasuunnitelma tai tämmönen, että pitää olla ajatukset mielessä, kun ei koskaan tiedä, mitä tässä käy.
vituttaa ihan vitusti. Tää on ihan persees nyt. Palmirin massamurha on yksi toisen maailmansodan synkimmistä luvuista. Se tapahtui, kun Natsi-Saksa hyökkäsi Puolaan syyskuussa 1939, ja se oli osa laajempaa kampanjaa puolalaista väestöä vastaan. Huhtikuussa 1940 saksalaiset joukot toteuttivat järjestelmällisen verilöylyn Palmirin alueella. Tässä verilöylyssä murhattiin yli 20 000 puolalaista, joihin kuului älymystöä, poliitikkoja, sotilaita ja kulttuuripersoonia. Nämä ihmiset vietiin usein salaisiin teloituksiin metsiin ja heidät haudattiin joukkohautoihin. Tämä oli osa Natsi-Saksan strategiaa, joka pyrki tuhoamaan Puolan kansallista identiteettiä ja eliminoimaan poliittiset vastustajat. Palmirin verilöyly on muistutus siitä, että siviiliväestö kärsii sodan seurauksista ja sen myötä tapahtuma on jäänyt historian muistomerkiksi. Nykyään on hyvä muistaa Palmirin verilöylyn uhreja ja pitää tärkeänä ihmisoikeuksien puolustamista. Meidän on varmistettava, että historia ei toista itseään. Sellainen oli Palmiri museo. Ihan mielenkiintoinen paikka toisen maailmansodan asioista kiinnostuneille. Mielenkiintoinen mettä. Aika paljon siellä on haudattu porukkaa ympäriinsä tätä Varsovan länsipuolta tähän mettään. Näin. Mielenkiintoinen mettä. On tää kyllä hieno mettä muutenkin. Hienoa aluetta. Taas on puskaparkkia vaihdettu. Tultiin, ei olla kovinkaan kaukana, ei olla siis kovinkaan kaukana siitä edellisestä paikasta. Niilo on jumissa täällä. Täällä näin. Joo, ei olla. Ollaan lähempänä Varsovan keskustaa nytte. Käytiin tuossa Auchanissa kaupassa. Vähän pastaa ostettiin ja sen sellaista. Vähän thai-ruokaa tai ruokatarvikkeita ostettiin. Ja menee toinen koira tuolla takaa, niin Niilo on ihan villinä. Niilo ottaa päähän, kun se joutuu olemaan hiihnassa, kun se ei saa vapaana temmeltä. Se on sellainen vapaa taiteilija sielu toi Niilo. Tultiin nyt sitten, me ollaan tästä on 2 kilometriä siihen Auchaniin ja sitten tosta on ehkä kilometri Biedronkkaan, eli se on se pikkukauppaa. Siinä on myös hedelmäkauppias siinä tien varressa. Että en tiedä käykö sillä kortti siinä, mutta katsotaan kun seuraavaksi käydään. Mutta joo, mä huomasin tossa kun ajelin, että eilen jo huomasin itse asiassa, että meillä on eturenkaissa sekä ainakin ulommissa takarenkaissa
pieniä kudosvaurioita. Mä huomasin, kun mulla on alkanut toi ratti vemputtaa silleen hiljaisessa vauhissa, niin se heittää silleen vin pikkusen. Ja ei se ei niinku hirveästi isommassa vauhissa tunnu kyllä toi etupää, mutta mä vaan mietin, että johtuisikohan osa ainakin värinöistä, mistä mä oon huolissani ollut, niin ihan vaan renkaiden kudoksista, että nohan nyt on aika vanhat noi takarenkaat ja on nämä eturenkaatkin aika vanhat ja ne on pikkusen alkaa olemaan silleen vaihtoa vailla kaikki 6 rengasta ja nyt kun niissä on vielä noi kudosvauriot, niin nyt ne ainakin on niin kuin tullut tiensä päähän. Noissa eturenkaissa on molemmissa ainakin 3 kohtaa ympäri rengasta niin kudosvauriot. Eli se tuntuu sellaisena kyhmynä siinä renkaan sivussa. Ja kyllähän se sitten vaikuttaa. Ja takarenkaissa on ainakin 2 kohtaa. Noita sisempiä takarenkaitahan mä en nyt pääse mitenkään oikein kokeilemaankaan, mutta oletan, että sielläkin varmaan jotain damagea on. Niin varmasti osa tärinöistä johtuu ainakin renkaista. Mutta mä nyt en ole ihan varma. Kuitenkaan se ei varmaan ole kyllä koko ongelma, koska se värinä, mitä mä olen tuntenut tossa, niin se on vähän semmoista tiheämpää kuitenkin, että se on joku, en tiedä sit mikä. Sen verran mä nyt vielä tolle Ivecolle suostun tekemään ja rahaa laittamaan siihen, että mä ostan 6 uutta rengasta täältä Varsovasta. Asennetaan ne alle ja sit jos se värisee, niin sit se värisee ja tärisee ja hyppelehtii, tehköön mitä tahansa mun puolesta, mutta sit sillä ajetaan sellaisena niin pitkälle kuin se menee. Ja toivotaan, että se menee. Se on nyt parempi vaihtaa ne nyt, kun sitten soittaa hinausta tuolla tien päällä, kun nyt pystytään vielä valitsemaan se rengasliike, mistä renkaat otetaan. Sitten kun auto jättää tien päälle, niin sitten ei sitä voi enää oikein valita, vaan sitten ne on renkaat ostettava siitä, mistä ne saadaan sillä hetkellä. Mutta nyt me ollaan vielä parkissa nyt tämä tuleva yö tässä. Ja tehdään vähän tuossa thairuokaa ja sitten huomenna on lauantai. Se menee huomiseksi toi rengashomma. Täällä on jotkut rengasliikkeet on lauantainakin auki. Saatavuutta en sitten tiedä. Se on sitten ihan eri asia sit se, että saako renkaita ja mitä renkaita saa. 195, 75, 16 se rengas. Kantavuudet pitää sitten katsoa. Taaksehan takarenkaat, kun on tuplarenkaat, nehän ei sinänsä yksittäin tarvitse kantavuutta niin älyttömästi, vaikka 5200 kiloinen auto onkin, mutta tuplarenkaat, niin se aina vähän vähentää sitä yhden renkaan kantavuusmääritystä. Eturenkaat on sitten vähän ehkä eri, että niistä tarvii ehkä vähän olla. Sitten pitää nuo akselipainot katsoa tuolta noin rekisteriotteesta, niin tietää, että jotkut ihan perus halpiksilla mennään. Mä katselin, että takana on Hi-Fly Super 2000. No takana olevat renkaat, ne olikin tässä autossa, kun mä tän hankin. Ja mä huomasin, että yhdessä rengasliikkeessä ainakin myyää Hi-Fly Super 2000 rengasta. Et katsotaan, jos vetäisi samat renkaat joka nurkkaa. Ne on nyt näyttänyt ainakin kestävän tänne asti ihan hyvin. Tai siis silleen, että nyt vasta niinku kudokset mennyt. Voiko renkaiksi ihan tarpeeksi hyvät, sanotaanko näin. Että on ne nyt jonkun aikaa kestänyt, melkein loppuun ajetut kuitenkin, että nyt vasta kudoksia pettänyt pikkusen. Ne ei ole siis mitään pahoja kudosvaurioita nyt tässä, vaan ihan semmosia peruspieniä juttuja, mutta kai nekin omansa tyrryyttää. Ja siis tyrryyttääkin. Kattokaa, minkä mä löysin. Tultiin Liettuasta Puolan rajalle, niin siellä on se Tir Shop. Siinä Suvalkin, vai mikä se on se kylä, se rekkakylä siinä heti rajan jälkeen. Sieltä kun e-tollihommaa hoidin, niin siinä oli sellainen rekkakauppa. Niin minun pitkään havittelemat rekkaverhot. Ai että 20 makso. Tosi hyvä laatuset.
tollaista oikein paksuu hyvää kangasta. Ja että oikein samettisen tollainen Royal Navy Blue tai joku. No en mä tiedä onko se Navy Blue, mutta Royal Blue oikein tollainen hienon näköinen. Kultaiset pampulat. Vitsi että sopii hyvin tohon. Ai että mä tykkään. Kyllä on komea. Kaikilla pitäisi olla rekkaverhot. Ostakaa rekkaverhot kaikki. Ja nyt Hungry Camperin kokkikornerissa testissä on puolalaiset Auchanista ostetut pierogi ukrainski, ukrainalaista pierogia. Eli nämä on siis tämmösiä, sanotaankohan näitä pelmeeneiksi myös, en mä tiedä. Tällaisia siis pastataskuja, mitkä on täytetty jollain. Nämä on nyt joku ukrainalainen maku. Se on aika paljon täällä Puolassa on noita ukrainalaisia tuotteita marketeissa nykyään sattuneesta syystä. Tää on nyt joku sipuli, sitten varmaan jotain rikottajuustoa. Ja mä en tiedä mikä toi, onko toi perunakuutio tai viipale vai onko se jotain hedelmää. Tuskin se mitään hedelmää ainakaan. Näyttää vähän tällaisen omenaviipaleelta tai joltain, mutta testataan pierogi ukrainski. Paikallinen mamma osti näitä myös, niin mä ajattelin, että mä otan samaa kuin paikallinen mamma. Eli testataan näitä. Nää siis vaan kiehautetaan muutama minuuttia kiehuvassa suolavedessä ja sitten syödään ihan sellaisenaan. Me taidetaan vähän soijasoossia heittää päälle sitten lopuksi ja maistella menemään. En tiedä kiinnosteleeko teitä kuinka paljon nämä niinku hintahommelit näistä reissuista, että kun käydään kaupassa paljon mikäkin makso. Mutta kiinnostaa tai ei, niin mä silti kerron 2,50 slotia. Tämmönen leipä, 500 grammanen leipä, ihan perus vehnäleipä. Ja sitten tällainen Auchanin markettikola, 1,5 litraa. Tää oli 2,99 slotia. Eli halpismerkki. Halpismerkithän on Suomessakin suht halpoja nämä kolat, että sinänsä, mutta maku on ihan hyvä. Ja sitten juusto. Tää on joku niinku kermajuusto, tämmönen ehkä havarti juustoa. Auchanista myös 6,70 slotia ja 192 grammaa siivutettua juustoa. Ja tän hintaa mä en... Eikö tää ollut 4,90? Joo, 4,95 muistaakseni tää. Tää on tällainen 3 salaatin setti. Tässä on 350 grammaa tämmösiä 3 eri salaattia, kaalisalaatteja. Ostettiin siksi, koska mä tiedän, mä tykkään näistä todella paljon. Ne on todella hyvän makuisia. Kaaliporkkana tämmösiä salaatteja. 350 grammaa ja 4,95. Nyt vesi kiehuu tuolla, niin heitetään nämä pierogit tonne. Tässä on että 2 minuuttia kattilassa. Joskus nämä on ihan hyviä, mutta mä en oo silleen ite niinku hirveä näitten ystävä. Siis silleen, no niin, maistetaan. Ainakin kuumaan. Joo. Sipulinen täyte. Ihan hyvä. Ihan hyvän makuinen. Mut semmonen, että kyllä tää niinku... Tää vaatisi jonkun grillimakkaran tähän kylkeen. Ei yhtään hullumpaa. No ei se huonoa. Semmonen makaroni. Niin, aika makaronille maistuu. Juustoinen sisältö. Mitä sä maistuit? Valkosipuli? Ihan niinku sellainen sipuli vaan. Makaronia sipulilla. Kyllä. Arvaa mikä olisi muuten hyvä. Tähän seinään sellainen alaslaskettava pöytä nousis tästä näin. Niin ois. Just tajusin. Just tuli mieleen. Mikä älyväläys. Kun ei ole mitään pöytää.
Tohon menisi hyvin. Semmoinen, se tulisi just sellainen 40 senttinen. Sais niinku, sit vois syödä tässä. Ihan älyttömän hyvä idea. Kylläpäs tänään äly välähtelee. Se on kun aurinkoin päivä, niin aivotkin toimii ihan eri tavalla. Ikeassahan varmaan myydään semmosia, missä on suoraan ne saranatkin. Tätä ei oo ihan niinku vielä täysin valmiiksi edes rakennettu. Just sen takia, että sitten tässä kun eletään, arki arkeentuu, asiat löytää paikkansa ja sitten tulee just tällaisia, että tähän tarvitaan pöytä. Niin, sit siihen tehdään se pöytä. Ja tälleen näin. Sitä mukaan kun tulee tarve, niin sitä mukaan sitten rakennetaan ja muutetaan ja muutellaan juttuja ja poistetaan tai tehdään uutta ja näin poispäin. Että ei kannata välttämättä liian valmiiksi heti rakentaa, jos ei ole ihan varma siitä, mitä haluaa ja mitä tarvii ja näin poispäin.